Ja vielä opasvideo osa 2. Jos haluat saada tämän näytön älyominaisuuksia käyttöön, niin tuollahan sitten on tietysti se USB, jolla saat sitten, jos olet käyttänyt smartboardia, niin saa vastaavanlaisia älyominaisuuksia käyttöön. Tätä voi käyttää ihan tavallisena tämmöisenä ikään kuin liitutauluna, eli otat sitten kaukosäätimen, joka on tuossa pöydällä, ja painat sieltä nappia Home. Noin. Niin sitten sieltä päästään vaikka tämmönen muistilappu-ominaisuus. Niin tännehän voi sitten kirjoittaa ihan mitä tahansa. Ihan hyvä tatsi. Pystyy täällä sitten, jos tykkää liitutaulua käyttää. Ja sitten jos takaisin haluat palata tonne, niin sitten sieltä valitse kaukosäätimen inputista, niin mennään sinne HDMI 1, eli silloin taas käytetään tätä dokukameraa. Eli tämmöisiä ominaisuuksia löytyy.